juttu tämän romannin vielä sen ehto. Minä vaan pyvetty soittamaan tänne haitan suololoita. Nää on Salomoisemen suonen alatölöviästä. Ja kuulkehan, kun meillä oli viime viikolla sillä haitarmestaruuskilipailuita, toistakymmentä jätki on tullut hakemaan sitä mestaruuspyttyä. Ja minä hakkasin koko köyri, minä oli hevonen. Ja nyt minä soitan teille se kilipailukappale, jolla minä voitin ne kilipailut. Se on Salomoisemen suosen säveltämä sinfoninen polokka. Vesi hississi hississi hississä. Ja alkaa näillä minuutilla. Näpeleisinpäs vierasta paikasta. Kyllä se sieltä oikeinkin paikka löytyy, kunhan kopeloi. Ja minä olen niin aika poika koplottelema. Ja löytyy. Valkoisesta napukasta.